on se sitten ihanaa, kun meillä on tämä Ikea. Kaikki aina puhuu, että Ikea on täyttä paskaa, mutta enpä mä nyt tiedä. Se on semmoinen juttu, että Ikeasta saa kaikennäköistä tavaraa paljon edullisemmin. Ja ne on vähän sitten semmosia, että raskitsee, jopa raskitsee, ei se ole mikään suomen sana, raskii heittää sitten pois, jos kun ne on mennyt huonoksi. Kun ei ne ollut lähteissä niin kalliita kuin muualla. Koska kumminkin joitain asioita on pakko pistää välillä vaihtoonkin. Ja esimerkiksi tämmöisiä muotteja löytyi. Pääsee tekemään jotain leivonnaisia. Sitten tuli ostettua 2 kappaletta tämmöisiä muovisia leivontakulhoja. Entiset on mennyt sen verran ikävän näköisiksi sisäpuolelta, eikä ne enää konetiskiaineellakaan lähde puhtaaksi kunnolla, niin saa vaihtaa ne sitten uusiin. Ja kun ei ole kalliita, niin tosiaan raski vaihtaakin ne sitten välillä. Sitten tämmösiä snapsilaseja. Nämä on ihan oikeasti lasia, niin nämä oli €50 tämä paketti. Tässä on 6 kappaletta. Tuolla kaupassa oltaisiin myyty semmosia muovisia snapsilaseja, mitkä tietysti on käteviä käytä ja heitä pois malleja, mutta mä en nyt muista paljonko se paketti sitten maksoi. Olihan sinne tietysti varmaan, siinä oli 50 kappaletta ainakin tai 100, mutta siitä huolimatta, jos nämä maksaa €50 ja on periaatteessa ikuisia, ellei nyt sitten joku satu rikkomaan, niin eikö tämä nyt ole paljon ekologisempi vaihtoehto kuin joku muovinen härpäke? Sitten tämmöinen epämääräinen kansi. Mutta tadaa, siihen tulee tähän kanteen tulee tämmöinen purkki. Tähän laitetaan vaikka esimerkiksi paistilassa tai muut tämmöiset systeemit kuivumaan. Ja tämä kansi on tällä alla sen takia, että jos sieltä nyt sattuisi tulee vettä, niin se vesi ei sitten olisi pöydällä. Kyllä. Sitten on 2 kappaletta tämmöisiä maton alus liukuesten muoveja. Tuli ostettua 2 kappaletta mattoja. Eikö se ole hassua, että maton tekijä ostaa mattoja? No ei. Koska ne olivat sen verran isoja mattoja, että semmoisia ei pystyisi valmistaa kotona. Ja tässä ei ole aikaa nyt valmistaa yhtään mitään mattoja enää jouluksi. Pitäisi saada kuitenkin vaihdettua matot lattiaaseen kuin lattiaaseen, että olisi vähän puhtaampi sitten. No sitten on teippiä, mutta tämä on kyllä Bilteemassa. Tämä ei ole tuota Ikeasta, mutta se tulee on samassa kassissa. Sitten on vähän lisää tämmöisiä muffinsia, pullamuotteja, mitä näin lieneekään. Ehkä muffinseille vähän isoja ja kuppikakuille. Sitten tämmönen jääpalamuotti silikonia. Joo, kaupassa myydään edullisesti semmosia pusseja, mihin voi tehdä jääpaloja. Ne on käteviä käyttää, mutta sitten toisaalta sekin muovi, niin sekin täytyy sitten heittää roskiin, että on toi aika pitempi-ikäinen kuitenkin. Hän toi nyt miksikään me, kun siinä laittaa vettä, kun siinä lukee, että vaan vettä. Sama tässä. Kalamuotteja. Saa vähän erinäköisiä jääpaloja, jos nyt sattuu joskus tekee jääpaloja. Sitten sieltä löytyy myöskin tämmösiä tyynyjä. Eli nämä on sisustustyynyjä, tämmösiä sisätyynyjä. Tai siis pitää tehdä se päällinen siihen päälle ja sillä lailla. Ja nää on nyt ollut yleensä muualla varmaan semmoisen 4 euroa tai ehkä halvimmillaan 2 euroa. Mutta tällä hetkellä ne oli tuolla 99. Niin senpä takia niitä nyt on sitten tässä 4 kappaletta. Et sä mistään muualta saa 99 sentillä mitään sisätyynyjä tehdäksesi tommosia. Vaikka justiin tämmösiä, kun täällä on tämä. Täällä. Täälläkin on sisällä nimenomaan justiin tommonen Ikean tyyny.
on tehty vain itse tuo päällinen siihen päälle. Huomatkaa, vetoketju. Voimme sitten vaihtaa sen tai sitten pestä ton välillä ton päällisen tosta. Että sellaista. Mun mielestä, vaikka Ikeassa sanotaan mitä sanotaankin, niin se on ihan hyvä vaihtoehto tietyille asioille. Vaikka justiin nostaa kynttilöitä. Tässä nyt ei kynttilöitä ole, mutta siellä on aika paljon erilaisia vaihtoehtoja. Sitten siellä on viherkasveja. Kaikki tietää, että huonekaluja on. Ja mattoja. Siis se on kaikkein mahdollista. Ruoanvalmistusvälineistä astioihin ja tämmöisiä tietenkin luonnollisestikin. Ja ne huonekalut sitten, niin kaikki sanovat, että ne on hankalia koota ja tällä ei jää hirveästi osia jäljelle, mutta periaatteessa jos otat oikeat paketit hyllystä, niin ei niistä ei jää ylimääräisiä osia. Niissä on kaikki ne, mitä siellä pitää ollakin. Ja sitten ohjeet on olemassa joka ikiseen vaiheeseen, että niillä pitäisi kyllä tyhmemmänkin osata koota. Ei se mitään semmoista laatua ole tietenkään, kuin esimerkiksi joku, sanotaanko nyt kotimainen Asko tai Isku, mutta Asko ja Isku kyllä maksaakin sitten pikkasen enemmän, että jos haluaa vaihtuvuutta asioihin, niin ostaa sitten Ikeasta. Ja ne matotkin siellä, niin no, kyllä siellä aitoja mattojakin on olemassa ja kyllä niilläkin hintaa osaa olla, mutta ei siellä kyllä mitään 300-400 tai 500 mattoja ole myynnissä. Että kyllä ne siittää kaikki semmosia niin kuin suhteellisen normaalihintaisia on, koska normaalihinta matollehan ei ole mikään 20 euroa. Että se täytyy kyllä ottaa huomioon, että mattohan maksaa oikeasti aika paljon esimerkiksi. Kyllä, mutta Ikeasta voidaan olla montaa mieltä. Tietenkin kannattaa suosia suomalaista siinä kohtaa, missä voi, mutta tämmöisissä asioissa, mitkä on niin kuin tarkoitettu käytettäväksi ja heitettäväksi pois, niin ehkä siinä kohtaa voi sitten vähän joustaa ja mennä sinne Ikeaan.